Nää rupee olemaan tämäkin jo kyllä. Joko se nyt on joku ovella? Vähän semmonen hassu poksutus kuuluu sieltä. Kuulinko omiani? Jaa, mä kuulin oikein kuitenkin vai? Moro! Kokeillaan vaikuttaa tää mitään. Mulla ei ole enää sopivaa tuommoista lähetiltä, niin noita pystyy käyttämään sen keltaisen kanssa. Okei. Niin ne on niitä pieniä. Tässä on tuo, joo. Hämäännyi. 3,7 niin, mutta se on niinku se nimellinen. No niin, mulla oikeastaan olikin pienet vastaanottimet vähän vähissäni. 7,6. Itse kyllä tuo... Ei jumalauta, 8 sitten. Aika paljon sitä tulee? 8,4, 8 sitten... 8,7 niinkö? Joo, 8,6 volttia, nyt 8,5 niin siellä lataa vielä täydellä virralla. On se nyt varmaan. Kokeillaan. Miten se savuutta lähtee? Lähdetään Mikko pizzalle. 7. Vähemmin. No selvä.